Hyvinvointivaltio 2025 Suomi. Joo, mä eilen tulin kotia ja tiedän, tai on nähnyt ja tiedän, että Suomessa on paljon asunnottomuutta, räjähdysmäiset ruokajonot, siis kasvaneet ruokajonot, kaikkea tämmöistä niinku ikävää, minkä ei niinku pitäisi kuulua hyvinvointivaltioon. Mutta eilinen oli tosi pysäyttävää, koska mä en ole koskaan nähnyt Suomessa, että joku kaivaa roskiksesta ruokaa. Siis tiedän dyykkauksen, että moni dyykkaa ruokaa, mutta en ole ikinä niinku nähnyt suoranaisesti, että joku ihminen syö suoraan niinku ruokaa roskiksesta. Mutta eilen joku mies tuossa taloyhtiön, ei hän ollut niinku talon asukas, mutta hän otti siis roskiksesta semmoisen noutoruokapaketin ja söi ranskalaisia siitä ja sitten jatko matkaansa tonne läheiseen metsään. Niin mä tulin todella, täytyy sanoa, että mä tulin todella surulliseksi. En mä ikinä nähnyt Suomessa tämmöistä. Olen Euroopan ulkopuolella paljon käynyt ja olen nähnyt todellista köyhyyttä, kurjuutta, kaikkea, mutta kyllä mun mielestä toi oli niin pysäyttävä, että meidän hyvinvointivaltio Suomessa ihminen kaivaa roskiksesta päivällisen. Ootteko te sitä mieltä, että tämä on vielä hyvinvointivaltio? Vai ootteko eri mieltä? Mä oon sitä mieltä, että ei voi enää puhua mistään hyvinvointivaltiosta. Kyllä tässä on jo pahoinvointivaltio kyseessä. Vaikka onhan meillä monet asiat paremmin kuin missään muualla, mutta siltikin ei hyvinvointivaltiosta voi puhua, jos ihminen kaivaa roskiksesta ruokaa. Näin se vaan kuule meni.